täältä uutistoimituksesta hyvää myöhäisiltaa. Ranska on saanut tänä iltana uuden pääministerin oikeistolaisen Edouard Balladur. Presidentti François Mitterrand ilmoitti nimityksestä suorassa televisiopuheessa, jossa hän vakuutti valvovansa, että hänen Euroopan politiikkaansa jatketaan ja että Ranskan frangi pysyy vahvana. Mitterrandin ilmoitus Edouard Balladurin nimittämisestä Ranskan pääministeriksi ei tullut yllätyksenä, sillä oikeiston murskavoiton jälkeen sosialistisella presidentillä ei juuri ollut muuta mahdollisuutta kuin valita se henkilö, jonka oikeisto itse oli jo keskuudestaan valinnut. Mitterrand ja Balladur keskustelevat parasta aikaa Elysée-palatsissa, neuvottelut ovat jatkuneet jo kohta 2 tuntia. Merkille pantavaa vallankuluttaman ja vanhentuneen presidentin puheessa tänä iltana oli se, että hän vakuutti noudattavansa tunnon tarkasti äänestäjien toivomusta muuttaa maan politiikkaa. Toisin sanoen tällä puheellaan hän sinetöi valtakeskuksen siirtymisen ennen vahvalta presidentiltä, pääministerille ja hänen hallitukselleen. Mitterrand vakuutti kuitenkin valvovansa, että hänen Euroopan politiikkaansa jatketaan Maastrichtin sopimuksen täytäntöönpanolla ja ettei Ranskan frangi irtoa Euroopan valuuttajärjestelmästä, vaan pysyy vahvana ilman devalvaatiota. YK evakuoi tänään yli 2300 haavoittunutta ja sairasta lasta, naista ja vanhusta Srebrenican kaupungista itäisestä Bosniasta. Serbit pysäyttivät kahdesti 19 kuorma-auton sattuen, mutta antoivat sen lopulta ajaa muslimien hallitsemaan Tuzlaan. Lähes vuoden serbien piirittämänä olleeseen Srebrenicaan odotetaan huomiseksi ruotsalais-tanskalaista avustussattuetta, joka tuo ruokaa, lääkkeitä ja telttoja. Täällä Suomessa teollisuuden ja työnantajien keskusliitto haluaa eläkkeiden määräytymisperusteiden muuttamista. Työnantajien mielestä nykyinen 4 viimeiseen työssäolovuoteen perustuva käytäntö pitäisi vaihtaa uuteen järjestelmään, jossa otettaisiin huomioon koko työelämän aikana tehty ansio. Tästä olisi tietysti se etu, että tämä olisi työeläkejärjestelmän perusideaa ajatellen ehdottoman johdonmukainen. Ja tietysti maksajien näkökulmasta tässä on myös se etu, että tämä toisi huomattavan suuret säästöt pitkällä aikavälillä. SAK ei kannata uudistusta. Sen mielestä eläkkeiden taso laskisi, eikä enää vastaisi sitä ansiotasoa, joka kertyisi juuri ennen eläkkeelle siirtymistä. Turkuun ei tule muumimaailmaa, koska hankkeen valmistelu on pitkittynyt. Muumioikeuksien omistajat ovat ilmoittaneet kaupunginvaltuustolle, että he vetäytyvät hankkeesta Turun osalta. Illalla koolla ollut valtuusto päätti, ettei Turun kaupunki ota vettä Säkylän Pyhäjärvestä. Lähes 20 vuotta vireillä ollut hanke kaatui, koska valtuusto ei myöntänyt sille 50 miljoonaa markan lainatakuita. Päätös syntyi äänin 36-31. Mika Häkkinen joutuu näillä näkymin pysyttelemään Formula 1 kilparatojen ulkopuolella. McLaren tallin ykkösajaja Ayrton Senna on päättänyt ajaa koko kauden tutussa tallissaan. Uutistoimisto AFP:n välittämä tieto perustuu Sennaa lähellä olevaan lähteeseen. Häkkinen ei myöskään pääse tuuraamaan eilen loukkaantunutta Michael Andrettiä, sillä hänen uskotaan paranevan 2 viikon kuluttua käytävään kisaan Doningtonissa. Ja lopuksi lyhyt vilkaisu huomiseen säähän. Aamulla etelässä sataa lunta, Keski- ja Pohjois-Suomessa on selkeää. Pakkastaan pilvisillä alueilla 2-7, selkeillä alueilla 10-20 astetta. Iltapäivällä Etelä-Suomessa sataa edelleen lunta, rannikolla kuuroittaisesti räntää tai vettä. Keski-Suomessakin sataa lunta, joka yltää illemmalla jo Oulun lääniin. Lapissa on aurinkoista. Lämpötila vaihtelee vähän 0 molemmin puolin. Ja työmatkaan kannattaa varata aikaa hankalan kelin takia. Kaikilla merialueilla tuulee kovaa. Eipä muuta kuin oikein hyvää yötä. James Bond on tämän illan osalta seikkailunsa seikkailut ja myöhäisuutisissa saimme kuulla illan tuoreimmat uutiset. Huomenta Suomi herättelee tuossa tuttuun tapaan 6.28 ja heillä on vieraanaan studiossa 6.50-10.7 ralliautoilija Mika Häkkinen. Mutta sitä ennen on toki vielä hetki nukuttava ja kuunnellaan Abban biisiä Winner Takes It All. Minä toivotan oikein hyvää yötä ja kauniita unia. About
though it's hard to kiss you.